ammattiaiheet, vaikka suhteen aihe luottavainen. Nyt aiheesta aiheettomastakin teen mä tuottavaisen. Tai niin mä luulen, silti kuulen kiva pullojen kilinää, pullokoneen ininää, kilinää hilujen. Inisen kituen kämpäs, jossa räppä lämpi mikseli. Patterit tuolla kämpäs lämmin keksava missen. Siis nihketä itkemistä, sydämessä viiltää, ei taivalla leija liidä, tuuli kiitää kun kiipetissä. Pidä itteni käynnissä, keskellä kaamoksen paatokses, negatiivisten aatosten. Lauri saanut aatoksen, muuta talveks on ollut luhakka pakkasessa. Sen ove on kaikki rahat loppunut. Nyt notkumatti kukkarossa 30 päivän kuukaudessa. Taskumatti povarissa yli kylmän talvikauden. Sä kylmenee sen myötä, syvenee vittu tusku pakkanen kirenee. Mä istun joen rannas piippus suus. Hyi vittu täällä on kylmä. Lauri, onks sulla näin kylmä? Vittu patterit päällä. En mä tiedä. Kokeile niitä. Vittu jää kylmää. Perkele. Vituttaa talvipakkaset, mä varan matka lämpimään. Jaksa toppa takkien varalla alkaa paskas lämpimään. Lämmittäähän toki se, et nouse känni päähän. Mut kun luontoäiti päätti määrää mun kännit jäähän. Eikä mikä päästä, jos on umpi jäässä juomat. Mun luona on kylmä, sit sun sängyssäkin päällä kuomat. Ei pysty kessu kiinni, nuola kieli tarttu paperin. Kylmä kieli joka pehmos takki tekee kovan kaverin. Pitää varo askeleita, kuois rankka kun kuosi. Täjäinen pallon puolen, yksi on banaanikuori. Saatana Suomi, halva auringossa paistuu. Talvikauden räppäreistä jokainen on Ice Cube. Hyvältä maistuu enkä todellakaan tästä nauti. Kun Lauri oven avaa sisälle tuppa jääkausi. Vittu villasukat ei tarvi tällaisen alistuu. Hirveä rasitus, pisat lähe, pariskuks Malibu.